No niin, nyt ollaan Gringos Locosissa testaamassa järisyttävää chili-haastetta. Ruoka näyttää aika myrkylliseltä, kaikki pitää vetää. Oota nyt hetki. Kaikki pitää vetää. Ruokana ei syödä maitoa eikä syödä leipää. Ollaan Rasasen Samun kanssa ja otetaan tästä Samun ensireaktio. Ja aina mennä Samu. Tää on ihan mahdollista. No niin. Lähdetään mäkin. No niin. No niin. Tuoksuhan on oikeesti päätä huimaava ja oikeesti todella hyvä. Aavistuksen polttaa. No niin, katsotaan. Onpas vähän sitkas pihvi. Vähän huonosta paikasta leikattu tämä biisoni. No! Otetaan kunnolla vähän soosia siihen. Alright, siitä lähtee. On siinä vähän potkua. Joo, alamme syömään. Aletaan syömään.